Noin, siinä on tommonen kondomi päällä. Mitä viitua? Joo, onko siellä muuta? Huhu. Haloonista. On. Vielä tuommoinen USB-piula. Miten se? Miten se? Miten se? Miten se? Kamala. Noin. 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 Joo. Hehehe. Joo. Hehehe. Joo. Hehehe. Olisiko tuosta vaikka pikkukuva? Naps. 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 Mutta jospa lahjansaajat ei sitten unohtaisivat heti välittömästi, jos olettavat, että on lahja tulossa hänelle. Bluetooth mode. Nämä ällöttävät äänet. Bluetooth mode. Bluetooth mode. Bluetooth mode. Ja radiolle saa oliko se M-pi. Bluetooth mode. Hirveätä suhinnat. Hirveätä suhinnat. Hirveätä suhinnat. Jees.